4 ovia, mistä tulee tavara. Nämä valmiina lähtee uudestaan. Tässä on vastaanotto. Pöydällä vastaanotetaan. Pahaviroskia menee tuosta. Leikkurisuoratoimitukset jää heti tuohon häkkiin. Maakuntien laatikot tuonne. Lavapaikat. Tähän tulee vastaanottotavara, mitkä menee varastoautomaatti Kardeksi. Trukilla saa tuonne ylös lavoihin. Varastoautomaatti Kardeksi. Sisälle menevät suoratoimitustavarat lähtee tästä keräyksien matkaan tämmöisissä häkeissä. Pienet suoratoimitustavarat menee tästä saman tien. Sisäkuljetukseen häkit on täällä.